No niin, morjesta, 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 rakas myytinkertojat, kanavan seuraajakunta. Ja oikein hyvää torstai-iltapäivää teille. Tervetuloa seuraamaan uutta Totuuden sulka-jaksoa. Mulla on tänään vieraana Janne TT Hyvinvoinnista. Tervetuloa, Janne. Meillä on ollut tämä jakso niin kuin tekosessa, mä en muista kuinka kauan, ja aina se on lykkääntynyt syystä tai toisesta, mutta ehkä sillä on ollut joku tarkoitus, että se just tänään sit onnistuu. Joo, kiitos vaan. Mahtavaa päästä tänne sun vieraaksi ja juttelemaan terveysjutuista. Ja kaikella on tarkoituksensa. Nyt on se oikea hetki. Kaunis kesäpäivä molemmilla, niin mikäpä sen parempi. Kyllä, oletetaan, että se on juuri nyt. Joo, tämä on tosi tärkeä aihe ja mäkin olen henkilökohtaisesti ollut nimenomaan tällaisesta kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista hyvinkin kiinnostunut, kun urheilu on ollut lähellä elämää ja sitten on ollut tällaisia sairastumisia tuossa, jotka on ollut vähän dramaattisempia kuin mitä yleensä on, niin todella tärkeä aihe. Ja tälleen perinteisesti niin tietystikin joudutaan aloittaa tämä sillä, että sä esittelet itsesi, kuka olet ja mitä edustat ja ehkä se, että miten sä olet ajautunut siihen, mitä sinä teet. No joo, eli lähdetään siitä nykypäivästä liikkeelle, eli minä olen siis Janne Heikkinen ja mä oon TT Hyvinvointi Oy:n perustaja ja toimitusjohtaja. Ja käytännössä se tarkoittaa silloin tätä kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin verkkokauppaa tthyvinvointi.fi. Eli sitä mä edustan ja se nimi tulee sanoista tietoinen terveys ja hyvinvointi, eli siitä tulee TT Hyvinvointi. Eli mun näkemyksen mukaan ihmisen tietoisuutta pitää nostaa siitä terveydestä, että voidaan saavuttaa se kokonaisvaltainen hyvinvointi. Ja se, että miten mä oon päätynyt tähän pisteeseen, niin no, kuinka kauas me kelataan, ei mennä ihan syntymään asti. Mutta lähdetään vaikka, sanotaanko, että jostain 2016. Mä oon nyt 32 täytä syksyllä ja nuorena miehenä parikymppisenä, niin mä olin aina hyvässä kunnossa. Mä olin silleen niin kuin sixpackit näkyjä tähän tyyliin, salilla tuli käytyä. Ei välttämättä ollut semmoinen niin kuin kokonaisvaltainen hyvinvointi, mutta jos sä oot fyysisesti hyvässä kunnossa, niin se antaa jo niin kuin tietyn niin kuin peruspilarin kuitenkin. Et silti oli vähän niin kuin sairaana ja tämmöistä aina välillä. No mä olin sitten perus oravan pyörässä ja päädyin semmoiseen myyntityöhön, joka oli todella stressaavaa, tai mä koin sen stressaavana. Ja työajat oli semmoisia, että sä olit, sait nukkua aamulla pitkään, mutta sit sun ilta periaatteessa meni siellä töissä. Ja mä olin sit niin laiska mies, että en mä jaksanut enää mihinkään salille mennä, enkä mä jaksanut urheilla, ja mä vaan stressasin. Ja sit mä iltasin, oli silleen, että no hei, mä juokasin siitä 2-3 kaljaa ja käyn saunassa, niin stressi helpottaa. Mm. Ja sitten kun ei jaksanut ruokaakaan tehdä, niin tuli syötyä vähän kaikenlaista paskaa. Eli kun söi paskaa, ei liikkunut, stressasi paljon, niin alettiin sitten saavuttaa niinku tämmöisiä niinku monenlaisia ongelmia. Eli mulle tuli ylipainoa, mä painoin 20 kiloa enemmän, mä olin masentunut burnoutissa ja sitten mulla oli niinku suolisto, tavallaan vuotavan suolen oireyhtymä kehittyi. Ja se niin kuin sitten havahdutti mut, kun mä niin kuin katsoin itseäni peilistä. Mä olin niin kuin semmoinen niin kuin kunnon mursu. Ja mä olin siellä, että ei hyvänä aika, että miten mä oon päässyt tähän kuntoon. Ja niin kuin lääkärit sanoo, että hei, että Janne, nyt syöt loppuelämässä lääkkeitä tähän suolistosairauteen. Niin se on se ratkaisu. Ja niin kuin mä olin siellä, että no ei hyvänä aika, että eikä tämä voi näin mennä. Ja siitä se homma sitten lähti. Eli mä sitten irtisanoin itteni ja aloin parantamaan itteäni. Ja mun luonteenlaatuun kuuluu se, että jos mä alan jotain tutkimaan, niin sitten mä niin kuin en lopeta. Eli me ollaan vähän siinä mielessä samanlaisia. Ja mä tutkin ja tutkin sitä terveyttä. Mä pääsin tosi hyvään kuntoon fyysisesti, eli puotin painoa ja saavutin hyvän terveyden. Ja en ollut enää silleen niin kuin masentunutkaan. Ja pääsin semmoiseen tosi hyvään fyysisen kuntoon ja tutkin koko ajan vaan syvemmälle ja syvemmälle. Ja sit löytyi itse asiassa hyvin mielenkiintoisia tyyppejä, alkoi tulla vastaan. Eli mitä syvemmälle sä sukellat johonkin, niin sen isompia juttuja löytyy. Niin sieltä löytyi semmoisia tyyppejä,
naturaaliparantajia, jotka on erikoistunut parantamattomien sairauksien parantamiseen. Ja sitten mä niin olin sillä, että no niin, että tämä kaveri osaa parantaa syöpää. Et se niin on parantanut syöpää ja se sanoo, että se on täysin parannettavissa, että sekin on vain elämäntapasairaus. Ja mä olin sillä, että no niin. Sitten se paransi HIViä ja AIDSiakin oli parantanut. Se oli vaan silleen, että joo, että kyllä ne kaikki sairaudet on oikeasti parannettavissa. Niin se niin oli itselle semmoinen, että hei, että tämä on niin tosi syvä reitti. Ja sinne mä sitten lähdin. Ja tällä matkalla sieltä niin useiden vuosien takaa niin mä oon parantanut itteni fyysisesti, mutta myös henkisesti ja mentaalisesti. Eli se mun matka ei rajoittunut vaan fyysiseen parantamiseen, vaan silloin kun mä huomasin, että hei, mä oon fyysisesti huippukunnossa, niin vieläkin siellä sisällä kyti semmoinen niin epätasapaino. Ja mä en tykännyt siitä. Mä halusin, niin kuin, että on täydellisesti hyvä olo koko ajan. Että vilpittömästi voi sanoa, että piru vie menee hyvin ja on niin hyvässä kunnossa ja tuntuu hyvälle. Ja sillä reitillä ollaan oltu useita vuosia ja näin, että tässä ollaan nyt, että tuossa on niinku tuommoinen lyhyt tiivistelmä siitä. Joo, ja mun mielestä toi on ehkä se poluista oikein, se, että kun sä jossain määrin kyllästyt itseesi ja heräät siihen, että okei, että tää on aika raju, mitä mä nyt tällä hetkellä olen, ja sitten se, että sä et pidä sitä ollenkaan, sellaisen tilaan on helppo päästä, se vaatii sitä meissä niin kuin perustavanlaatuista asuvaa laiskuutta. Mä uskon, että hyvin harva on niin onnellinen, että ei omaa sitä ominaisuutta, että pystyy välillä heittämään niin kuin vähän liian laiskaksi ja sitten ei tule tehty yhtään mitään. Ja siihen jää todella helposti koukkuun. Mä oon huomannut sen myöskin itse. Mutta just se, että sitten kun sä saat sen inspiraation, että ensinnäkin, että nyt on pakko tehdä jotain. Joko se on sitten just sairaus, joka pysäyttää, tai voi se tulla muutakin kautta, mutta yleensä se saattaa olla joku niin suuri pahoinvointi tai sairaus, että se itse asiassa pakottaa sut tekemään jotakin. Ja mulla kävi vähän itsellä samalla tavalla. Mä en muista, onko mä ikinä kertonut sitä edes missään julkisesti, mutta tos kun mä aloitin tämän kanavan 2018 kesällä, niin sitten meni noin 4-5 kuukautta eteenpäin, niin mulla tilttasi keho ihan täysin ja sitten juoksin noin 1,5 kuukautta lääkärissä. Ja sitten vihdoin ja viimein huomattiin, että okei, mulla ei ole kilpirauhassa toimintaa ollenkaan enää itselläni, että mulla oli tyrotropiiniarvot oli 500, kun ne pitäisi normaalisti olla 0,5 ja 4,5 välissä. Eli mulla on niin kuin pitkäaikainen kilpirauhasen vajaa toiminta ja oma toiminta ei enää. Tietysti se on ehkä sellainen, että siihen tarvitaan se synteettinen lääke. Mä en tiedä, että onko tällä hetkellä olemassa mitään, joka korvaisi sen eteenkin, kun mun oma kilpirauhanen on käytännössä kuollut, että sitä ei... Se on arpeutunut ja poissa pelistä. Mutta joka tapauksessa tietysti se lisää niin kun sitä halua tutkia asioita ja löytää ehkä sellaisia, joilla sä löydät sen tasapainon uudestaan. Ja just niin kuin säkin kerroit, niin se kuulosti siltä, että se on ainoa oikea tapa se, että sä käytät itseäsi empiirisenä alustana ja katsot, että mikä toimii. Ja kun sä löydät sieltä jotain, niin se on hienoa nähdä, että sitä haluat myöskin sitä tietoa välittää eteenpäin. Mä tykkään siitä. Mä muuten, tuossa on sellainen asia, että kun puhutaan kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista, niin mä en haluaisi myöskään niin kuin ihan rajata pois lääkkeitä, koska on sellaisia tiloja, missä lääkkeitä tarvitaan. Se ei tarkoita sitä, ettenkö mä uskoisi, että sairaudet olisi parannettavissa muilla keinoin, mutta mä en niin kuin pidä välttämättä lääkkeitä niin ultimaattisena pahana. Tietysti se, jos niitä käytetään väärin tai määrätään sellaisiin sairauksiin, missä ne oikeasti on turhia. Mutta olen niinku sen kanssa hyvin varovainen, että missä mennään. Niinku. Se kokonaisvaltaisuus tarkoittaa mun mielestä sitä, että pystytään käyttämään myöskin lääkkeitä oikeassa kohdin. Mitä mieltä sä oot tästä näin? Joo. Eli mäkään en siis ole lääkkeitä vastaan. Eli täytyy ymmärtää, että lääkkeethän on luotu tarpeeseen, eli niille on tarve. Ja se, että niitä myydään, ja jos joku sanoo, että lääkeyhtiöt on pahoja, niin ei ne ole pahoja, vaan he niin kuin tarjoaa ihmisille sitä, mitä ihmiset itse haluaa, eli ihmiset haluaa lääkkeitä.
Ja siis se on ihan totta, että niin kuin jos on tiettyjä tiloja, niin totta kai lääkkeitä pitää silloin syödä. Että niin kuin sehän olisi ihan järjetöntä, että mä antaisin jonkun ohje, että nyt lopetat lääkkeet ja alat kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin, niin kuin otat sen elämässä. Eli se ei ole mikään sormien napsautusjuttu, vaan se polku voi lähteä sillä, että sä syöt aluksi niitä lääkkeitä. Ja sit sä alat elämään kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin mukaisesti ja niin kuin parantaa sitä elämänlaatua. Ja lopulta ne lääkkeet jää luonnollisesti pois. Eli se on niin kuin se mun näkemys. Ja ne ei sulje myöskään pois toisiaan. Eli niin kuin vaikka syö lääkkeitä, niin voi alkaa elää kokonaisvaltaisesti. Ja niin kuin, että se, sieltä se saavutetaan. Mutta lopputulema on aina se, että niin kuin lopulta ei tarvita mitään niin kuin ulkoisia lääkkeitä. Et totta kai niin kuin en mä sano, että voi olla joku ihminen, jolla on jotain, enhän mäkään tiedä kaikkia sairauksia ja kaikkia lääkkeitä. Joku voi tarvita johonkin tiettyyn juttuun lääkkeitä, enkä mä voi sanoa siihen mitään. Mutta tämä on vaan niin kuin mun näkemys, että lähtökohtaisesti kun edetään sillä polulla, niin lopulta se et tarvi lääkkeitä ollenkaan. Joo, ja toi oli tosi hyvin sanottu toi, että ne ei sulje pois toisiaan. Ei todellakaan, että sunhan täytyy tässä elämässä käyttää kaikki ne työkalut, mitkä ovat käytettävissä, jotta sinä saavutat sen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin. Ja mä pidän sitä sellaisena todella luontaisena tapana meissä ihmisissä, että me pystytään tarpeen mukaan selviytymään lähestulkoon vaikka mistä ja myöskin parantamaan niin kuin itseämme mistä tahansa. Ja mä tajusin tämän itse asiassa uudestaan tässä näin vähän reilu kuukausi sitten. Meillä oli jäävuoriseminaari tuolla Vuosaaressa ja siellä käytiin läpi tällaista esoteerista maailmaa. Ja mä puhuin aika paljon vanhasta symboliikasta tai ylipäätänsä se, että kuinka vahvoja symbolit on ja kuinka paljon niissä on voimaa. Ja mä jäin sen seminaarin jälkeen vähän askarruttamaan, kun mä en tiedä, että pääsinkö mä ihan siihen syvimpään ytimeen, että minkä takia niin kun niitä säilytetään taiteessa ja arkkitehtuurissa ja miksi meillä on riipuksia kaulassa, että niin kun, mikä näissä symboleissa on sellainen, mikä antaa sen voiman, että onko niissä itsessään fyysisesti jotain vai tuleeko se jostain muualta. Ja sitten mun eteen tuli muutamia tutkimuksia, jotka niin kun avasi taas silmiä ja tuli sellainen niin kun aha-elämys, että mä tiesin niin kuin jo kaiken tän näin, mutta mä opin sen uudestaan. Niissä tutkimuksissa puhuttiin se, että meidän aivot toimii päinvastoin kuin olettaisiin. Jos me puhutaan niin kuin aineellisesta maailmasta, materiasta, mitä meillä on tässä edessä, niin olettaisiin, että se materia tulee ensin ja sitä materiasta johdetaan tarkoitus. Mutta meidän aivot toimii täysin toisella tavoin. Ne näkee kaikessa tarkoituksen, mistä johdetaan se materia, mikä oli ihan täysin käsittämätön asia. Mutta se kertoo siitä, että me kerrotaan tarinaa itsellemme koko ajan. Kaikki se, mitä me havaitaan ympärillä, niin me nähdään se tarkoitus. Se on se tarina, mistä me johdataan se reaalimaailma, mikä meitä ympäröi. Ja tämä kertoo myöskin mulle sen, että sen avulla meillä on mahdollisuus tehdä ihan mitä vain. Se tarina voi olla ihan mikä vain, ja sillä sä luot sen oman maailmasi. Just näin. Eli toi on niinku äärimmäisen niin kuin hieno oivallus, koska just näin se on. Eli silloin, kun aloitetaan matka kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin, niin sä aloitat tarinan, että susta tulee kokonaisvaltaisesti hyvinvoiva ihminen. Ja se siellä matkalla niin kuin se tarina etenee ja sä oot siellä tarinassa. Ja lopulta, niin kuin sä alat kulkea sitä polkua, niin sä pääset perille. Että niin kuin, joo, että just näin se on, että ja moni siis niin kuin sairas ihminen, tämmöinen niin kuin monisairas ihminen, niin heidän tarinansa on, että he ovat sairaita. Ja ihmisen luonto on semmoinen, että me ollaan niin kuin tavallaan, me halutaan tuttua ja turvallista. Ja jos se elämä on aina ollut sitä, että tuntuu paskalle, niin se on tuttua ja turvallista, tuntuu paskalle. Ja se, että tuntuu hyvälle, niin se pelottaa. Ja sä haluat pysyä siellä, sun ekomieli haluaa pysyä siellä, sun keho haluaa pysyä siellä paskassa. Elikkä niin kuin se on semmoinen, niin kuin, tosiaan se tarinan vaihtaminen on hyvin haastavaa. Ja myös siihen mä oon keskittynyt. Elikkä totta kai niin kuin,
mä oon havainnoinut nämä tarinat itsessäni ja niin kun mä oon kääntynyt sisäänpäin ja tutkinut itseäni, että siellä on aikamoisia tarinoita, mitä on kertonut itsellesi. Mitä mieltä sä oot tämän hetken ihmisten hyvinvoinnista? Et ollaanko me menossa huonompaa suuntaa? Ja jos ollaan, niin näet sille minkälaisia syitä, että onko siinä esimerkiksi nykyiset kiireet vai onko siinä teknologia, mikä on tullut, se, että me liikutaan liian vähän. Herättääkö tämä sinussa jotain? No, se on vähän kaksiteräinen miekka, eli toisaalta yhä enemmän ihmiset urheilee ja pitää huolta kehostansa. Niin se on koko ajan vaan kasvava trendi. Mutta sitten myös toisella puolella kaksiteräinen miekka, niin siitäkin huolimatta niin tämmöiset ylipainot ja elämäntapasairaudet niin on ollut koko ajan niin lisääntymään päin. Että sanotaanko näin, että se mikä siihen johtaa, niin on semmoinen niin sisäinen, tavallaan semmoinen sisäinen kurjuus. Eli jos sä sisäisesti kannat sisällä niitä malleja, että kaikkia semmoista niin taakkaa, ja semmoista, niin sanotaanko, semmoista sisäistä henkistä kuonaa, eli semmoisia vanhoja käsittelemättömiä malleja, niin sä tavallaan sen sisäisen maailman mukaisesti vedät sieltä ulkoisesta. Eli semmoinen, otetaan vaikka tämmöinen esimerkki. Ihminen, joka polttaa tupakkia, savukkeita, niin jos mä menen kysyä semmoiselta ihmiseltä kadulla, että hei, haluatko sä kuolla? Niin se ihminen sanoo hyvin todennäköisesti, että en todellakaan. Mutta silti hän tiedostamattaan joka päivä sanoo, että mä haluan kuolla, koska se tupakointi on tappavaa. Eli hän noudattaa koko ajan semmoista niin kuin mallia, joka tuhoaa itseään. Ja se on niin kuin tämä mun näkemys. Eli se on hyvin tämmöinen niin kuin kokonaisvaltainen ja semmoinen niin kuin tavallaan sisäinen ja energeettinen. Eli se, mikä se sun sisäinen tila on, niin se on myös se sun ulkoinen tila fyysisesti ja niin kuin sun elämässä. Ja jos on joku semmoinen ihminen, joka on todella sairas, niin hänellä on todella paljon siellä semmoista niin kuin kuonaa, joka on johtanut siihen tilanteeseen. Eli hän on saattanut niin kuin elää tosi huonosti, eikä hän ole pitänyt itsestänsä huolta. Ja niin kuin nämä asiat johtaa siihen, eli se on semmoinen kokonaisvaltainen juttu. Eli se ei ole pelkästään se, että miksi ihminen syö jotakin, koska siihen löytyy syy sieltä sisältä, että miksi hän käyttäytyy siten. Eli silloin, kun halutaan saavuttaa oikeasti kokonaisvaltainen hyvinvointi, niin väistämättä ensin voidaan pistää fyysinen keho kuntoon, mutta sitten on pakko pistää myös se niin kuin sisäinen maailma kuntoon. Joo, ja sitten tällaisena ihmisenä, joka uskoo, että meillä on muutakin kuin vain tämä hetki ja tämä elämä, että saattaa olla, että me niin sanotusti kannetaan mukanamme niin kuin isiemme syntejä. Eli mä uskon tosi vahvasti siihen, että meillä on periytyvä geenimuisti, ja missä me muistetaan meidän esi-isiemme traumoja. Ja mä uskon, että se on myöskin jonkinnäköinen evolutiivinen ehkä avain siihen, että se rajoittaa jollakin tapaa ehkä lajia tai mikä ikinä sen tarkoitus onkaan. Mutta just harvoin ajatellaan sitä, että sä et kanna pelkästään omaa taakkaasi, vaan saattaa olla jotakin traumoja, jotka eivät edes ole sun, mutta ne on niin vahvoja ollut joskus muutamia sukupolvia sitten, että ne vaikuttaa edelleenkin sun elämään, jonka takia on hyvin paljon helpompaa niin kuin antautua siihen kaikkeen synkkyyteen, mitä siellä on. Mutta tietysti sitten, kun sä jaksat tehdä sen työn ja tulet voittajana oman itsensä sankarina sieltä ulos, niin sitten sä oot huomattavasti valaistuneempi ja huomattavasti voimakkaampi kuin kaikki muut siinä ympäristössä, koska sä et ole pelkästään voittanut sun omia mörköjä, vaan sä oot oikeasti voittanut perimälinjan möröt. Joo, toi oli todella hieno lausahdus, eli tää on todella hyvä ja hedelmällinen keskustelu, koska sulta tulee tommosia niinku hienoja juttuja, mitä mä en, tai siis tavallaan mä tiedän ne, mutta niinku, kun on tavallaan mennyt sitten vähän kauemmas tietyistä maailmoista ja on niinku pyrkinyt myöskin unohtaa semmoista niinku jäätävää tietopankkia, että se ei niinku aina ei vaan ole siellä maailmassa, niin toi on todella hyvin sanottu ja kiitos niinku muistutuksesta, eli just nui se menee, eli siis se niinkö, tommonen niinkö geneettinen muisti, ja en tiedä meneekö se niinkö epigenetiikkaa vai mihin, mutta siis kun mä oon tehnyt henkistä työtä, niin se menee justiinsa näin, eli mä oon vapauttanut mun pappani traumoja, eli siis
ihan siis siinä ei mitään epäselvää. Niin kuin monenlaista henkistä työtä tehnyt, monenlaisia henkisiä hoitoja ottanut, ja niin kuin mä oon vapauttanut mun papan traumoja sieltä, eli sehän tässä niin kuin on just semmoista niin kuin haastavaa tässä ihmiselämässä, eli jos mun pappa ei käsittele hänen traumojaan, niin ne siirtyy mun isälle, ja ne moninkertaistuu. Sitten kun mun isä ei käsittele niitä, ne siirtyy mulle, ja taas ne moninkertaistuu. Ja se on myös se syy, miksi niin kuin tavallaan ihmisillä on niin paljon semmoista niin kuin epäharmoniaa nyt elämässä, ja niin kuin koko ajan niin kuin tulee semmoista lisää semmoista pahoinvointia. Elikkä mä niin kuin näen semmoisena, ja mulla oli vielä joku juttu mielessä tähän, mutta se nyt karkas, niin joo. Joo, ja sitten ehkä ihmiset on vieraantunut sellaisista käsitteistä kuin esimerkiksi jungilainen varjotyö, että ei uskalleta käsitellä sitä omaa synkkyyttä ollenkaan, ei uskalleta katsoa, että mitä sä voit pahimmillaan olla, koska jos et sä tunne sitä osaa itsestäsi, niin sä et myöskään ikinä voi kehittyä millään tavoin. Ja sitä pelätään, että se on jotakin, mikä syö sut, kun sä teet sitä varjotyötä, mutta itse asiassa se on vain pelkkää voimaa, kun se auttaa sua ymmärtää sua kokonaisvaltaisesti ihan eri tavalla. Joo, mä itse asiassa tuohon lisään sen, että joo, että mä näen sen itse näin, että nyt tässä hetkessä ja tässä niinkö ajassa, eli koska kaikki täällä on energiaa ja tavallaan silloin, kun meidän vanhemmat ja isovanhemmat on ollut nuoria ja on elänyt, niin silloin on ollut tavallaan erilainen energia. Eli nytkin Schumannin resonanssit on alkanut nousemaan, niin se tavallaan se värähtely nousee, se värähtelytaajuus nousee ja se niin tavallaan työntää pinnalle sitä kuonaa, se työntää sen niin käsiteltäväksi. Eli tämä on niin mun näkemys. Ja jos mietitään mun pappaa, niin hän teki siis jopa 18-tuntisia päiviä fyysistä työtä. Eli ensin tiehommia, rakensi teitä kaupungille, ja sen jälkeen hän teki omaa niin kuin maataloustyötä, eli hän raivasi peltoja. Niin se on semmoinen asia, että ei siellä ollut mahdollisuutta käsitellä niitä. Eli se on ihan selvä homma. Seuraavalla sukupolvella ei ole ollut työkaluja, ja heilläkään ei ollut niin hyviä mahdollisuuksia. Mutta nyt niin kuin monen ihmisen suuri haaste on se, että tilaanko mä Voltista vai Foodorasta ruokaa. Niin kuin, se on se haaste. Mm. Niin, nykypäivän ihmisen velvollisuus ja työ on mun mielestä, että pitää tehdä se varjotyö. Ja nimenomaan kun tekee sen varjotyön, kohtaa ne varjot, niin sit pääsee tasapainoon itsensä kanssa. Ja pystyy niin kuin hyväksymään itsensä ja pystyy puhistamaan itsensä sieltä sisäisesti. Kyllä. Mä huvittaa, kun mä oon useasti puhunut, että meidän selviytymistaistelu on nykyään se, että jaksaa sohvalta nousta jääkaapille ja hakee sen lenkkimakkaran. Että se on aikamoista tämä nykyelämä. Tuosta muuten Schumann-resonanssista, jos se kiinnostaa katsojia tai sinua, niin mulla on kanavalla muistaakseni kaksi erillistä jaksoa. Toinen on Alexander Jalon kanssa käyty joku puolitoistuntinen keskustelu aiheesta ja sitten taitaa olla ihan erillinen jakso. Sen verran täytyy ottaa kantaa siihen, että Schumann-resonanssin taajuus, värähtelytaajuus ei nouse, mutta sen amplituudi eli voimakkuus saattaa nousta. Noi taajuudet on, niitä on useampia, 7-8 Schumann-taajuutta, jotka on ihan vain sen takia niitä, tai siis johtuen maapallon fyysisistä ominaisuuksista. Kun tämä Schumann-resonanssi, niin se muodostuu maapallon pinnan sekä sitten ionosfäärin välillä siihen. Mm. Jotta se itse taajuus nousisi, niin se tarkoittaa sitä, että meillä täytyisi joko maapallo pienentyä tai suurentua tai sitten ilmakehä luhistua. Että pitäisi tapahtua fyysisesti jotain, että se taajuus nousisi. Se on vain ja ainoastaan niin kuin meidän maapallon ominaisuuksien tuote. Mutta sen voimakkuus vaihtelee huomattavasti riippuen siitä, että kuinka paljon energiaa tulee auringosta. Et jos meillä on suuri aurinkotuuli, joka osuu meidän magnetosfääriin ja sitten ilmakehään ja ionosfääriin, niin siellä niin kuin energisoituu elektronit ja sitten tämä värähtelyn voimakkuus, se on ihan eri luokkaa. Mutta toi Schumann-resonanssi, se on todella suuri asia, mitä liittyy niin kuin ihmisyyteen ja tietoisuuteen, että se toimii tällaisena tiedonkantoaaltona. Siihen kannattaa, mä suosittelen katsoa niitä meidän höpinöitä, kovaa settiä.
Kuulostaa mielenkiintoiselle ja huomaa, että sulla on suurta perehtyneisyyttä aiheeseen kyllä, että joo. Mulla ei ole mitään lisättävää, kiitos valaistuksesta. Kyllä, mutta hei, mennään vähän niin kuin tullaan lähemmäs tota realiteetteja ja sä puhuit, että tuollaiseen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin niin pääsee esimerkiksi hyvällä ruokavaliolla ja tota ehkä lisäravitteella, niin mitä sä olet löytänyt, sä edustat tässä näin hyvinvointikauppaa, niin mitä sulla on kaupassa sellaisia tuotteita, jotka tarjoaa ihmiselle hieman parempaa päivää? Joo, eli me voitaisiin ottaa semmoinen lyhyt esittelykierros tuohon mun verkkokauppaan, ja mä voin esitellä pari-kolme tuotetta sitten, jota mä voisin nyt ihmisille tähän hetkeen suositella. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin mä haluan puhua siitä, eli kun puhutaan kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista, niin mä en halua, että ihmiset ajattelee, että ne lisäravinteet on semmoinen niin kuin ratkaisu, niin kuin se olisi joku lääke, vaan se kokonaisvaltainen hyvinvointi lähtee aina siitä elämäntavoista ja ruokavalioista. Mutta silloin, jos sanotaan, että joku ihminen on elänyt pidemmän aikaa vaikka heikolla ruoalla, ja hänelle on kehittynyt puutostiloja, niin se, että jos sä yrität korjata ne puutostilat pelkästään ravinnon ruoan avulla, niin se on todella niin kuin hidasta ja jopa niin kuin mahdotonta. Ei se mahdotonta ole, mutta se on hidasta. Eli lisäravinteet on semmoinen, että ne niin kuin tavallaan antaa sulle niin kuin nopeuttaa sitä prosessia niin kuin monikymmenkertaisesti. Elikkä, ja silloin, kun ne on laadukkaita. Eli ennen kuin mennään sen kummemmin lisäravinteisiin ja tähän, niin kun syödään ja nautitaan lisäravinteita, niin se ruoan pitäisi olla aina laadukasta. Eli mun näkemys siitä, että miten, mikä on hyvä niin kuin ruokavalio, niin mä suosittelen ihmisille pätkäpaastoa. Että sen kokeileminen on hyvä asia, koska se antaa lepoa sinne ruoansulatusjärjestelmälle ja se aktivoi sitten näitä kehon puhistusprosesseja ja auttaa myös semmoisessa rasva-adaptaatiossa, että niin kuin, se on hyvä asia, eli kun mennään 16 tunnin paaston yli, niin aletaan saamaan näitä hyötyjä, eli 16-18 tuntia, ja sitä ei tarvitse tehdä joka päivä, mutta tota, se on semmoinen hyvä juttu. Ja sitten hiilihydraatit, ylimääräiset hiilihydraatit, eli kaikki tämmöiset sokerit, leivät, jutut, niin jättää ne pois ja korvaa ne kasviksilla. Ja se, joku voi sanoa, että tämä on nyt ketogeeninen ruokavalio. Mä oon itsekin siitä puhunut joskus aikoinaan paljon, mutta todellisuudessa se ketogeeninen ruokavalio, niin se on vain yksi elimistön tila. Se, mitä meidän elimistö oikeasti haluaa, on se haluaa, että siellä on polariteetit kunnossa. Eli meidän niin kuin solusta löytyy deoxyribonucleic acid, eli DNA, eli se on deoxyribonukleinihappo, eli meidän solujen sisäinen maailma on luonteeltaan hapan. Ja siksi meidän solun ulkoisten nesteiden kuuluu olla emäksisiä, koska silloin saavutetaan semmoista sähkövarausta ja ne solujen jänniteohjatut ionikanavat toimii oikein, eli ne ottaa myös ravinteita paremmin sisään, ne työntää kuonaa paremmin ulos ja siihen päästään syömällä niin kuin tämmöistä niin kuin kasviksia ja siis sokeri, jos sä käyt hiilihydraateilla versus ketoneilla, niin ketonit on 3 kertaa vähemmän tuottaa tavallaan niin kuin happoja elimistöön kuin hiilihydraatit. Eli siksi se on niin kuin tämmöinen parantava ruokavalio. Eli todella parantava ruokavalio. Esimerkiksi Max Gerson paransi ihmisiä mehuterapialla. Eli hänen luokseen tuli ihmisiä, jotka oli lääkärit sanonut, että se on nyt kuolemantuomio, että ei voi mitään. Niin hän paransi, oliko noin 500 ihmisestä, niin 498. toivotonta tapausta syövästä, ja se tehtiin mehuterapialla, eli se mehu niin radikaalisti alkalisoi ja tarjosi kaikkia ravintoaineita, niin tavallaan silloin se keho pystyy toimimaan oikein. Eli jos sun keho on alkaalinen, niin silloin sinne ei pysty muodostumaan niin kuin vaikkapa jotakin kasvaimia ja tämmöisiä. Eli silloin, niin kuin sai, ja myöskään niin kuin bakteerit ja virukset ja tämmöisiä, niin ne ei niin kuin pysty kukoistamaan, eli ne tarvii sen happaman ja tämmöisen niin kuin, hapettoman ympäristön. Mä en muista, mikä se sen tieteellinen termi on, missä nämä niin kuin syöpäsolutkin viihtyy, mutta se on hapeton ympäristö. Ja tota, tälleen. Eli se on niin kuin tärkeää,
Että kannattaa syödä laadukasta ruokaa. Eli mä en sano, että lihan syöminen on huono asia, mutta mä itse syön lihaa harvakselta, että mä syön enimmäkseen niin kuin kalaa, eli jos haluaa syödä niin kuin tosi laadukasta eläinperäistä ruokaa, niin kala on kaikista paras, että se tarjoaa niin paljon myöskin hyviä rasvoja, ja se on niin kuin tavallaan luonteeltaan tulehdusta laskeva ruoka se kala tietyllä tavalla. Sitten jos sä käristät pannulla jonkun pihvin, niin se taas niin kuin, ei se ole huonoa ruokaa, mutta se on tavallaan niin kuin tästä näkökulmasta, niin se menee sinne alemmalle tasolle se kala. Että kyllä mäkin siis lihaa voin syödä, ja mä jopa juon alkoholiakin joskus, niinkö, mutta siinäkin pitää olla tietoinen. Mä juon huippulaadukasta viiniä, eli biodynaamisesti valmistettua luomulaatusta alkuviiniä, joka tehdään semmoisissa munanmuotoisissa sammioissa, että siellä niinkö tulee nämä niinkö luonnolliset pyörteet vähän niinkö, se on niinkö tämmöinen kunnon alkeminen prosessi, ja sille se maistuukin, se ravitsee kehoa, kun juo pari lasillista silloin tällä. Eli tämmöinen niin näkemys, ja onko sulla joku välikommentti ennen kuin mä puhun sitten vähän lisäravinteista? Joo, ajattelin omia kokemuksia, ensinnäkin toi pätkäpaasto, niin mä oon kehotyypiltäni sellainen, että mä saan hyvin nopeasti painoa lisää, jos tarvii, mikä on aina ollut hyvä, jos urheilee painissa tai vastaavassa, niin siitä on ollut paljon plussaa, mutta se tarkoittaa myöskin sitä, että jos ei jaksa urheilla, niin sitten se lisäpaino, niin se ei ole välttämättä sellaista haluttua lisäpainoa. Niin toi pätkäpaasto, mä noudatan suurimmaksi osaksi päivistä, niin sillä, että mä lopetan kello 18 kaiken ruokailun, ja sitten aamu 6, aamu 7 on ensimmäinen kerta, kun tulee jotain laitettu uudestaan. Ja se toimii ihan järjettömän hyvin mulla. Et mun ei tarvi ylläpitääkseni sitä, mitä mulla on tällä hetkellä, niin päivittäin joku tunnin kävelylenkki, jos sitäkään, ja sitten tämä pätkäpaasto, ja saa syödä lähestulkoon mitä vaan, niin pysyy niin kuin ok kunnossa. Ja mitä nyt tulee niin kuin ruokavalioihin, niin ne on aika yksilökohtaisia. Tietysti niissä on ravintoarvoja ja aineita, jotka esimerkiksi kalassa kala on todella hyvää, mutta sitten on tällaisia luontaisia ihmisiä niin kuin minä. Kun mä näen punaista lihaa, niin mulla vaan valuu kuola ja musta tulee niin kuin sellainen alkuihminen ryhmi esille. Mä en esimerkiksi voi elää ilman punaista lihaa, että mun keho vaatii sitä. Ja se on niin syvällä tuolla noin se tunne, että mulla ei niin kuin mulla ei varsinaista nälkää, mutta mä vaan niin kuin himoitsen sitä lihaa, sitä on pakko saada, niin mä luotan siihen myöskin, että mun elimistö on sellainen, joka sitä kaipaa. Joo, ja toi on ihan hyväksi, sä sanot, että se on siellä tosi syvällä. Mä yhdyn tuohon täysin, koska niin kuin mun näkemys on se, että jos sä yrität laittaa suomalaisen jollekin niin kuin täydelliselle ituhippidietille, niin ei se niin kuin ole sama asia, että sä laitat jonkun päivän tasaajalla elävän ihmisen semmoiselle. Eli pitää miettiä sitä, miten suomalaiset on syönyt niin kuin kautta aikojen. Ja se on täällä niin kuin tosi syvällä. Ja sen vuoksi niin kuin, jotkut tämmöiset naturaaliparantajat sanoo, että hei, näin kannattaisi syödä. Että sä syöt pelkästään tämmöisiä niin kuin, raakaravintoja ja kasvisjuttuja ja tälleen. Silloin tällöin ehkä pari munaa. Mutta niin kuin, ne asuu sitten itse jossain, niin kuin, jossa on koko ajan plus 20 ja aurinko paistaa. Niin kyllä, mäkin kun toilla on yli 20 aurinko paistaa, jos mä menen sinne päiväksi pihalle enkä tee juuri mitään, niin ei mulla se ole nälkä. En mä kaipaa edes silloin mitään isoa. Että se on ihan totta, että sittenkö tänne tuodaan niitä itutyyppejä, miinus 30 on pakkasta, miinus 25, niin kyllä niilläkin niinkö, kyllä nekin niinkö kaipaa jotain lämmintä kehoa ja silleen, että se on ihan selvä. Että toi on ihan totta. Ja mutta sitten, jos puhutaan näistä lisäravinteista, niin elikkä siis ihan oikeastaan niin kuin kaikista tärkeintä on, että mun mielestä se on sillä, että mitä ihan sama melkeinpä, mitä se ihminen syö, kunhan se olisi mahdollisimman hyvää, eli pyrkii niin kuin mahdollisimman hyvään lihaan, vähintään luomulaatusta. Jos löytyy jotain lähilihaa, niin se on aina parempaa. Ja niin kuin, että aina menee sen mukaisesti. Ja sitten sama homma lisää ravinteissa. Eli tämä on semmoinen juttu, mitä monet ihmiset ei tiedä. Mutta sä voit itse asiassa myrkyttää itseäsi, jos sä syöt huonolaatuisia lisäravinteita. Eli jos vaikka puhutaan B-sarjan vitamiineista tai B-ryhmän vitamiineista, niin ne synteettiset B-vitamiinit, niin ne ei ole kovinkaan hyvä asia. Eli mä otan esimerkiksi B12-vitamiini.
Meillä on verkkokaupassa B12-vitamiinia, ja siinä on kolmea B12-vitamiinin muotoa. Siinä on, jos nyt muista ulkoa, ne katsotaan, siinä on metylkobalamiini, siinä on adenosokobalamiini ja sitten siinä on hydroksokobalamiini. Ja hydroksokobalamiini on semmoinen niin kuin hyvin hidasvaikutteinen B12-vitamiini, joka on itse asiassa lääkkeessä käytetty. Mutta koska me ollaan niin edistyneitä, niin se on meidän lisäravinteessa. No niin, no sitten kun sä katsot telkkarista jotain suosituinta B12-vitamiinivainosta, ja sä katsot sitten sen lisäravinteen sisällön, niin siellä on syanokobalamiini, joka on neljäs B12-vitamiinin muoto, ja se ei ole itse asiassa luonnollinen, vaan se, miten se tehdään, niin se tehdään geenimanipuloiduilla organismeilla, eli geenimanipuloiduilla kannoilla, joita fermentoidaan, ja siinä ne niin kuin syö syanidia ja kobolttia, ja siitä tulee se nimi syanokobalamiini. Eli siis ne syö myrkkyä, ne GMO-organismit, ja lopputuotoksena on syanokobalamiini. Ja sitten ihmiset ihmettelee, että miksi tämä B12-vitamiini aiheuttaa mulle vatsakipuja. No eikä se ole ihmekään. Ei se toki niin kuin se lopputuote ole enää mikään semmoinen, niin kuin, että tämä on nyt niin kuin tappava hermomyrkky, mutta niin kuin, ei se ole hyvä asia. Että siis se on niin kuin semmoinen niin kuin todellinen niin kuin roskaruoka lisäravinne maailmassa. Ja välttämättä ne toimijat ei tiedä siitä. He vain ostaa sen, mikä on halvinta. Ja se ei ole se paras ratkaisu, se halvin. Elikkä, eikä myöskään se kallein. Joskus saatetaan brändätä joku tuote, että tämä on nyt huippu. Sitten kun mä katson ne, niin kuin, että mitä siellä on, niin mä oon sillä, että no en laittaisi tota suuni. Että niin kuin, meidän ideologia on se, että ne kaikki on mahdollisimman luonnollisia, hyvälaatuisia, siellä ei ole mitään niin kuin GMO-pohjaisia juttuja. Eli EU-sahan ei edes tunneta non-GMO, eli semmoista ei ole olemassa. Jenkeissä on non-GMO-leima, mutta EU-ssa ei edes tunneta tämmöistä termiä. Niin se niin kuin mun pitää aina itse selvittää ne asiat. Ja sitten niin kuin, oikeastaan niin kuin, mä en pysty edes sanomaan sillä, että ei GMO, mutta siellä meidän niin kuin statementissa lukee joka tuotteen kohdalla, että miksi me, että siellä ei niin kuin ole mitään GMO-pohjasta tai tämmöistäkään, että kaikki yritetään ottaa aina huippulaatua. Niin se on niin kuin tosi tärkeää, että valitsee hyviä niin kuin lisäravinteita, että se niin kuin auttaa. Jos ottaa huonoja, niin se sitten niin kuin heikentää sitä tilannetta. Ja mä otan vielä yhden esimerkin lisäravinteista. Meillä on esimerkiksi semmoinen kuin kasviuute C-vitamiini. Niin sen kummemmin tuotetta nyt esittelemättä, mulla on tuossa pari juttua, mitkä mä haluan näyttää ehdottomasti, mutta se uutetaan, ensinnäkin se uuttamisprosessi, niin Global Healing Center uuttaa sitä noin kuukauden, ja ne uutetaan lasisammioissa, se on raakauutto, se tehdään kasviglyseriinillä ja vedellä se raakauutto, ja se tehdään lasisammioissa sen vuoksi, ettei se metalli niin kuin häiritsisi niiden niin kuin pienempienkin elementtien tämmöisiä niin kuin energeettisiä ominaisuuksia. Ja sitten sinne ainut, mitä uuttamisessa ei saada talteen, on mineraalit ja hivenaineet. Niin he vielä lisää sinne niin kuin kaikista parhaimmassa muodossa ja imeytyvimmässä muodossa olevia mineraaleja ja hivenaineita jokaiseen tuotteeseen. Että niin kuin tavallaan se olisi mahdollisimman luonnollinen. No sitten kun otetaan vertauspöydälle synteettinen C-vitamiini, niin se on pelkkä raaka askorbiinihappo, joka tehdään maissista tai maissitärkkelyksestä. Mä en nyt muista tarkkaan sitä prosessia, mutta se jotenkin se menee hydrauksen kautta. Ja niin kuin missään niissä raaka-aineissa ei ole C-vitamiinia ollenkaan niin kuin luonnostaan. Mutta se lopputuote on askorbiinihappo. No sitten kun sä syöt semmoista, niin jos sä syöt sitä paljon, niin sun pitää hirveästi käydä vessassa kusella. Ja se johtuu siitä, että sun keho haluaa työntää sen pois. Jos sä otat yhtä paljon tota luonnollista, niin ei käy samaa reaktiota. Saatat sä käydä ehkä vähän enemmän, koska niin kuin keho alkaa niin kuin puhdistua, mutta siitä ei tule semmoista epäluonnollista, että on koko ajan pakko käydä. Eli se johtuu siitä, että se niin kuin tavallaan elimistö ei oikein tunnista sitä ja halua siitä eroon. Ja silloin, kun sä syöt tuommoista synteettistä askorbiinihappoa, niin itse asiassa se, mitä siinä käy, niin sun keho ottaa niitä apuaineita sieltä reservistä. Eli niin sä saat ehkä sitä askorbiinihappoa, mutta sitten sulle tulee puutosta jostakin kuparista tai tämmöisistä pienistä hivenaineista,
Ja ne on luonnostaan sen C-vitamiinin kanssa aina. Silloin kun se on luonnollisessa muodossa, niin siinä tulee niin kuin tavallaan se on se askorbiinihappo ja siinä on sitten kuparia ja J-vitamiinia ja mitä kaikkea. Mä en muista, mitä siinä on, mutta et sillä on iso ero, syöksää niin kuin halpaa ja huonoa ja synteettistä vai laadukasta myös lisäravinteeseen. Tuosta non-GMOsta Euroopassa vielä selvennys. Ymmärsinkö oikein, että Euroopassa ollaan edelleen niin puhtaita, ettei tarvita erikseen leimaa non-GMO? Vai? Ei, vaan se on tämmöinen säädöspoliittinen juttu. Eli EU:ssa ei tunnisteta semmoista termiä tai niin kuin säädösten puitteissa niin kuin lisäravinteissa kuin että non-GMO, että joku ainesosa on, ei ole geeni. Okay. Sisällä geenimanipuloituja niin kuin juttuja. Tuo menee mielenkiintoisesti ristiin, koska mun mielestä Eurooppa on ollut tosi niin kuin, oikeastaan hyvä reguloija siinä, että hehän ei ole tuonut maahan tai tuonut Eurooppaan hyväksynyt esimerkiksi Jenkeistä GMO-maissia tai vastaavaa, et rehuksia ja niin poispäin. He on ollut hyvin tarkkoja sen suhteen. Joo, eli mä tiedän, että EUlla on myös tiukka linja, mutta se, siinäkin on maakohtaisia eroja. Ja sitten niin kuin tullaan tähän, eli kun on lisäravinne ja siinä on se itsessään vaikka se, niin kuin, se sisältö, mutta sitten siinä saattaa olla jotakin, niin kuin, vaikka niin kuin jotain pieniä niin kuin apuaineita ja lisäaineita, niin ne sitten voi olla GMO-pohjaisia. Eli se niin kuin on tämmöinen niin kuin hyvin pieni tarkka asia ja tämmöinen, mutta niin kuin EU ei kuitenkaan niin kuin semmoista asiaa tietyllä tavalla niin kuin tunnista sitten, tai heidän, niin kuin heidän, tavallaan se ei ole heidän todellisuudessa, miten se nyt sanoisi sitten, että, mutta sitä niin kuin heidän mukaansa pidä mainita semmoista asiaa. Kyllä, kyllä. Katsotaanko tuotteita? Katsotaan ihmeessä. lähdetään siitä, että mä näytän pienen screenshareen tuosta kaupasta, ja mä sitten palaan tähän niin kuin näyttämään, että mitä tuotteita mulla tässä on, mitä mä haluan esitellä. Eli mä painan tuosta, niin sun varmaan pitää kuitata se. Joo. Näin. Nyt on mulla täällä tämä päällä. Yes, mä näen itseni. Hyvä. Eli toimii. No niin. Okei, ja näkyy sinne. Kyllä. Joo, eli tässä on tthyvinvointi.fi etusivu. Kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin ammattilainen. Semmoinen on statementti ja näin sillä mennään. Ja koko ajan pyritään parantumaan. Etusivulla on tämmöinen kuin universumin ehdotukset. Eli tämä vaihtuu aina. Niin kuin, aina kun sä menet sinne kauppaan, niin siinä sitten näkyy eri juttuja. Ja sen idea on se, että jos sä katot siitä, niin siinä saattaa olla joku tuote, mitä sä ehkä kaipaisit tähän hetkeen. Ja tälleesti. Täältä löytyy sitten kaupan puoli. Eli täällä on kaikki tuotteet. Sitten on lisäravitsemus. Ja lisäravinepaketit, jotka on nyt uudistuksen alla, niin niitä ei hirveästi ole tällä hetkellä tarjolla. Ja sitten on muu hyvinvointi, eli meiltä löytyy täältä kuivaverianalyysiä, puhelimeen säteilysuojaa, ja sitten on energiahoito, eli meillä on myös tämä energeettinen hyvinvointi, ja sitten tähän niin kuin tämmöiseen mentaaliseen hyvinvointiin niin syvämieliäänitteet. Ja tässähän niin kuin sanotaanko näin, että jos me lähdetään näistä kaikista puhumaan, niin tästä tulee niin kuin aika pitkä jakso. Mutta mulla on muutama juttu, mistä mä niinkö haluaisin puhua. Eli onko mä taas ihan tässä niinkö paikan päällä loppu se ruudun jakaminen? Nyt olet. Joo. Eli muutama juttu, mistä mä haluaisin puhua, niin ensimmäisenä mä voisin kertoa tämmöisestä tuotteesta kuin Complete Spore Restore. Tämä on Dr. Merkolan tuotteita. Merkola on jenkkiläinen tämmöinen niin kuin pitkän linjan kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin tyyppi. Ja hän tekee todella niin kuin laadukkaita lisäravinteita.
Ja tämä löytyy semmoisella nimellä kuin multisporebiootti. Siinä myös lukee se Complete Spore Restore, mutta suomennettuna multisporebiootti. Ja se, mikä tämän tuotteen idea on, niin tällä niin kuin vaikutetaan suoliston mikrobiomiin. Eli tämä on periaatteessa tämä on niin kuin probioottivalmiste, mutta tämä ei ole semmoinen perinteinen probioottivalmiste, vaan nämä kannat, mitä täällä on, niin nämä on tämmöisiä hieman harvinaisempia, eli nämä on spore-muotoisia. Ja se, mitä se tarkoittaa yksinkertaisesti, niin se tarkoittaa sitä, että niissä on suojakuori. Ja ne aktivoituu vasta sitten, kun olosuhteet on sopivat. Eli ne, jos sä laitat, sä voit käyttää niitä vaikka leivonnassa, sä laitat ne uuniin, niin ne säilyy. Tai ihan sama, mitkä sun mahahapot on, ne säilyy. Sitten vasta, kun ne pääsee suolistoon, niin ne sulattaa sen suojakuoren pois, sitten ne alkaa töihin. Ja nämä ei itse asiassa edes jää sinne suolistoon. Eli nämä on semmoisia kantoja, että ne on siellä vaan jonkin aikaa, muutamia päiviä, ja tavallaan muokkaa sitä olosuhdetta. Eli ne tuottaa sinne tämmöisiä niin kuin keskipituisia rasvahappoja, jotka edistää sitä suoliston tavallaan niin kuin seinämien tämmöistä niin kuin hyvinvointia, joka on todella merkittävässä roolissa, että ravinteet imeytyy hyvin ynnä muuta ynnä muuta. Ja ne myöskin tuottaa niin kuin antimikrobisia ainesosia, tai niin kuin, se on niin kuin niiden tehtävä. Eli suoliston mikrobiomi määrittää hyvin pitkälle sen, että mikä ihmisen terveys on. Se, että jos joku haluaa syödä jotain herkkuja, niin se käsky tulee tuolta suoliston mikrobiomilta, että hei, sieltä lähtee niin kuin signaali, että nyt ruokaa meille. He sanoo, ne haitalliset mikrobit sanoo, että ruokaa meille ja ne elää sokerista. Eli tämä niin kuin muokkaa sitä suoliston olosuhdetta siten, että ne haitalliset mikrobit, bakteerit, hiivat, sienet, niin heillä on hankalampi kukoistaa siellä. Ja näin ollen se mikrobiomi pääsee tasapainottumaan ja ne hyvälaatuiset bakteerit niin kuin saa tavallaan sitten siellä sitä jalansijaa ja he niin kuin pääsee niin kuin kukoistamaan. Eli tämän tuotteen idea on se, että tätä syödään, tämä on spore restore, eli niin kuin tällä niin kuin, tämän idealta tällä vähän niin kuin restoroidaan. Totta kai jos syö kaikkea paskaa vaan ja käyttää tätä, niin eihän tämä niin kuin mikään semmoinen ihmeiden tekijä ole. Mutta jos niin kuin pistää vähän ruokavalioon pieniä parannuksia ja ottaa tätä, niin saattaa saada tosi isot boostit. Ja tätä käytetään kuuri luontoisesti, että sanotaanko vaikka, että pari purkkia ostaa, eli yksi purkki aina kuukauden. Eli näitä ei se ole tarkoitus käyttää kuukausittain, vaan nämä otetaan niin kuin kuurina. Ja tällä niin saadaan suolistoon hyvinvointia. Eli jos on ruoansulatusongelmia, niin tämmöistä voi esimerkiksi kokeilla tätä Complete Spore Restorea, Multispore Biottia. Ja meidän verkkokaupasta niin sitten tästä tuotteesta ja kaikista muista tuotteista myös, mitä mä nyt tässä näytän, niin saa alennuksen, kun käyttää kuponkikoodia myytti. Niin ei muuta kuin sitten vaan testaamaan. Eli tämä oli nyt ensimmäinen, niin onko katsojilla tai sulla kysymyksiä tästä tai mistään muustakaan? Itse asiassa voidaan odottaa, odotetaan vaikka parikymmentä sekuntia, jos tuossa katsojilta tulee joku kysymys. Mä laitan tuon kuponkikoodin tuohon esille. Kuponkikoodi. Myytti. Oliko se miinus paljon? Monta pinnaa? Sillä saa -10%. -10%. Katsotaan, jos saadaan se tuohon. Jää! Yeah, sehän toimi. No niin. Joo. Ainoa kysymys, mikä tuli, ei liittynyt aiheeseen. Lukee, että mitähän Janne juo? Onko sulla, okay, onko sulla spore-restorea juomassa siihen? Ei ole spore-restorea, eli täältä löytyy itse asiassa niin aika tämmöinen easy juoma, eli tässä on meidän verkkokaupan huippulaatusta vehnäorasjauhetta, joka tulee Uudesta-Seelannista tuliperäisellä maaperällä kasvatettu, todella silkkistä, varmasti Suomen parasta. Ja sitten sinne on vähän sitruunaa puristettu ja laitettu Himalajan vuorisuolaa ja suodatettua vettä. Että aika kesyjuoma, sanotaanko näin. Joo. Mutta alkalisoi kehoa. Siihen pyrimme. Joo, otetaan vaan seuraava. Joo, no sitten vähän tämmöinen niin kuin mielenkiintoisempi tuote.
Eli meiltä löytyy sitten tämmöinen kuin EMF-suoja. Eli me myydään myös tämmöistä. Eli nämä meidän rakkaat älylaitteet, niin ne on todella mahtavia. Mä oon oppinut niistä tykkäämään yhä enemmän ja enemmän. Aluksi mä olin semmoinen vastarannan kiiski. Mutta siinä on semmoinen homma, että nämä säteilee. Eli tässä näkyy Harmonix, eli mun työpuhelimeen kiinnitettynä. Ne säteilee ja ne säteilee niinkö mikroaalto- ja millimetriaallon pituuksilla. Eli siis niinkö tavallaan puhelin on antenni vastaanotin ja se on elektromagneettista säteilyä ja se tulee niinkö mikroaalto- ja millimetriaallon pituuksilla. Ja siinä on raja-arvot, että jos sitä niinkö tulee liikaa, niin silloin se on haitallista. Ja mä puhun siitä sillä tavalla, että se on epäharmonista säteilyä. Eli se ei tavallaan ole meidän järjestelmälle niin kuin hyväksi. Se ei lisää harmonia meidän järjestelmään. Se on se, miten mä niin kuin tätä asiaa katon. Eli universumissa on mun näkemyksen mukaan vaan harmoniaa ja epäharmoniaa. Ja tämmöinen niin kuin säteily, niin se on epäharmonista. Se mitä tämä tekee, tämä EMF-suoja, Harmonic Shield, niin se harmonisoi sen säteily. Eli tätä puhelimen säteilyä mitataan SAR-arvolla, se on Specific Absorption Rate, eli kuinka paljon ja syvälle se puhelimen säteily imeytyy, tai älylaitteen säteily imeytyy sun kehossa. Ja koska on olemassa hyvin paljon tämmöisiä niin kuin EMF-suojia, ja niin kuin monella on varmasti hyvä intentiokin niissä, mutta valitettavasti jotkut ei ole välttämättä toimivia, ja jotkut on toimivia, niin mä halusin löytää semmoisen, jota on niin kuin edes jonkun verran tutkittu. Ja tämä on niin kuin käytetty laboratoriossa ja siellä on tehty niin kuin vertailututkimus, eli siinä on puhelin, johon laitetaan puhelu päälle. Eli siis ennenhän me altistuttiin säteilylle vaan silloin, kun puhelu oli käynnissä, mutta nykyään se mobiilidata ryskyttää koko ajan. Eli niin se on koko ajan se signaali siinä niin kuin tulilla. Niin se otettiin sillä lailla, että siinä oli niin kuin robottipää ja mitattiin sitä, että se puhelin oli niin sanotusti korvalla. Niin 7 minuuttia muistaakseni oli se puhelun kesto. Ja ilman tätä suojaa ja suojalla, niin siinä oli 97% oli vähemmän sitä SAR-arvoa silloin, kun oli tämä suoja paikalla. Eli se niin paljon vähensi sitä. Ja meidän blogista löytyy postaus, mitä on sähköyliherkkyys, niin siellä jos joitakin kiinnostaa, niin voi käydä vielä itse sitten, siinä on linkki siihen tutkimukseen, jos haluaa vielä sen käydä kattoon. Mutta mä vaan sanon sen, että niinku tämä on edullinen, tämä on vähän päälle 10, niin esimerkiksi lasten laitteisiin, niin mä suosittelen tosi lämpimästi ja silleen, että sanotaanko näitä, että on näitä tuotteita, että ketkä kokee sille tarvetta, että mä itse on semmoinen aika herkkä tuntemaan kaikkea, niin se miksi tämä on tullut myyntiin, niin johtuu siitä, että mä alun perin häiriinnyin siitä niin kuin älypuhelimen, kun mä tunsin sen tavallaan, sitten mä aloin tutkia, että miksi tämä tuntuu tämmöiselle, sitten mä olin sanonut, että no perhana soiko, eihän tämä ole yhtään niin kuin hyvä juttu, sitten mä aloitettiin ratkaisuja, ja sitten löytyi niin kuin tämmöinen, ja sitten mä olin, että no tämä pitää saada myyntiin, ja tässä sitä ollaan, että niin kuin tämmöinen systeemi. Tuohon liittyy sellainen asia, mitä hyvin, hyvin harvoin kuulee missään puhuttavan, mikä liittyy älylaitteiden säteilyyn, kännyköiden säteilyyn, on se, että niitä ei ikinä saisi nukkuessa pitää lähelläkään, ei samassa huoneessa. Ja se perustuu siihen, että tuo säteily, mitä tuosta tulee, niin meidän aivot ei erota valoa ja sitä säteilyä. Ne on aivoille ihan täysin sama asia. Mikä tarkoittaa, että yöllä sun aivot olettaa, että aurinko paistaa edelleen, mikä aiheuttaa sen, että sun melatoniini tuotanto ei lähde käyntiin, mikä tarkoittaa sitä, että sun vapaat radikaalit, niitä ei siivotakaan yöllä, kun pitäisi siivota. Ja sitten sä altistut helpommin syöpään tai johonkin vastaavaan. Et se estää tämän melatoniinituotannon ihan vain sen takia, että aivot käsittää sen säteilyn samana säteilynä kuin mitä me saadaan auringosta. Thomas, sinä olet mahtava ihminen. Sinä opetit minulle uuden asian ja olen tästä erittäin kiitollinen, erittäin innoissani. Kiitos. Mä olen suositellut ihmisille aina sitä, että laittaa sen puhelimen niin lentokonetilaan, niin se
nappaa siitä sen 99% pois. Niin kuin, se, silloin se ei ole aktiivisesti niin kuin, tavallaan se data siinä kulje. Ja niin kuin, nyt sieltä löytyi selitys, että miksi, eli että miten se niin kuin, tapahtuu. Niin siis, tämä oli todella mullistava ymmärrys mulle taas. Ja se, miten tämä toimii, tämä niin kuin, suoja, niin tämä käyttää, niin kuin, tämä sisältää harvinaisia maametalleja, eli lantanoideja sekä turmaliinia. Ja ne tuottaa FIR-infrakunnan säteilyä ja sitten negatiivisia ioneja. Ja nämä on niin kuin ne elementit, jotka tavallaan niin kuin kumoaa niin sanotusti sen puhelimen vastavoiman, eli puhelin tuottaa positiivisia ioneja ja tähän tyyliin. Eli tässäkin niin kuin tavallaan siinäkin on se kaksi polariteettia, vastavoimat vastakkain, ja se niin kuin tavallaan sitten neutralisoi sen tai harmonisoi sen tai millä nimellä haluakaan sitten puhua siitä. Joo, mä joudun säätelemään aina mikrofonia välillä alas, täällä on aikamoinen taustamelu lapsia leikki pihalla. Joo. No sit, jos tosta ei ole kysymyksiä, jos on, niin kysykää ihmeessä. Ja sit mulla on vielä tässä niinku kolmas juttu, ja tästä voidaan vähän puhua enemmänkin, koska tää on vähän laajempi juttu sitten, mitä mä haluan näyttää nyt. Tällä hetkellä ei ole asiaan liittyviä kysymyksiä, joten voidaan jatkaa. Joo, okei. Okay. No sitten, meitä löytyy myös verkkokaupasta, jonka ehkä jo tulikin siinä mainittua, niin tämmöinen kuin kuivaverianalyysi kotiin, eli tässä on nyt tämmöinen paketti, joka tulee ihmiselle kotiin. Jos lähdetään purkamaan tätä, niin puhutaan vähän siitä kuivaverianalyysistä, mikä tämä on, ja käydään vähän läpi, että mikä homma tämä on. Eli ensinnäkin siellä tulee ohjeet mukaan. Ja tässä on QR-koodit ja kaikki, ja ne kun skannaa siitä, niin pääsee suoraan niin opastusvideoihin, että miten saatat kuivaverianalyysin näytteen itseltä. Sitten täällä on näytteiden nimeämislomake, tulee myös siinä mukana. Ja tämä on tosi helppoa, eli tämä kuivaverianalyysi, niin se otetaan sormen päästä. Eli tämä on tämmöinen niin kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin analyysi, ja tämän paketin mukana tulee tämmöinen hyvinvointipassi yleisterveyden seuraamiseen. Ja tuossa niin kuin me nähdään, eli mihin tämä kuivaverianalyysi perustuu, niin tässä on niin kuin kaksi kuvaa, veren kuvaa. Eli tämä on terveen ihmisen veri on tämmöistä yhtenäistä ja punaista. Ja ota vähän vasemmalle, siinä on hyvä. Ja sairaan ihmisen veri on sitten tämmöistä niin kuin harvaa ja tuommoista, niin että siinä on paljon tuommoista vaaleaa, että se ei ole niin semmoista syvän punaista. Eli tämä kuivaverianalyysi on semmoinen, että tämä ei niin kuulu valtavirtaiseen tämmöiseen niin sosiaali- ja terveyspalveluun, koska tämä on niin vuosikymmeniä vanha metodi, ja tätä tehdään perinteisesti niin mikroskoopin avulla, eli se on niin tämmöistä käsityöläishommaa. Ja silloin, kun verilaboratoriot on sitten yleistyneet, niin tämmöisen niin on jäänyt sitten niin täysin taka-alalle, koska niin sit kaikki automatisoitu ja tähän tyyliin niin ne laboratoriot, niin tämmöisille ei ole enää mitään tarvetta ja kiinnostus tähän myöskin niin hiipu. Ja tämä on kulkenut sitten niin vaihtoehtoisessa terveydenhuollossa niin mukana kuitenkin koko ajan. Ja tämä on semmoinen, että tällä ei saada niin vielä tällä hetkellä mitään semmoista niin tarkkaa viitearvollista dataa, vaan tällä saadaan niin suuntaa antavaa informaatiota, että missä osa-alueella sun kehossa on epätasapainotila. Eli tällä niin kuin nähdään semmoista kokonaisvaltaista hyvinvointia, ja tämä on niin kuin siinä mielessä uudistunut, eli mä teen Suomen johtavien verikuvaajien kanssa yhteistyötä, ja he kehittää niin kuin tämmöistä konenäköpohjaista algoritmia. Niin kuin se on tekoälypohjainen konenäköalgoritmi, joka niin kuin tavallaan vie sen vanhan käsityöläisyyden pois siitä mikroskooppihommasta. Ja silloin, kun pystytään aina tekemään se sama niin kuin analyysi, että siinä ei mitään heittoja, niin silloin se pystytään tuomaan niin sanotusti sinne viitearvojen maailmaan. Eli se pystytään viemään jopa niin kuin isoihin kliinisiin tutkimuksiin, ja se saatetaan saada, ja siis saadaankin jossakin muodossa niin kuin sitten valtavirtaiseksi. Mutta tällä hetkellä se on vielä siinä muodossa, että tällä saadaan selville ensinnäkin verenpuhtausprosentti. Eli se verenpuhtausprosentti kertoo siitä,
että kuin punaista ja eheä se sun veri on. Ja se on kiistaton fakta, että mitä punaisempaa ja eheämpää se on, sen terveempi sä olet. Mulla on 90%. Ja se on hyvä. Se on tosi hyvä. Ja maailmanennätys on jotain 94%. Sitten 85% suomalaisen terveysmessuväestön keskiarvo, koska tämä valtaosa datasta meillä Suomessa on terveysmessuilta. Sitten jos mennään alle 80% tai 80% tienoilla, niin sekin on vielä ok. Mutta jos on alle 70%, niin silloin se verenpuhtaus, niin silloin on yleensä jotakin, niin kuin, että pitäisi niin kuin, alkaa vähän tutkia, että hei, mikä homma. Ja se niin kuin, korreloi tämä niin kuin, verenpuhtausprosentti niin laskoarvon kanssa. Ja lasko on niin kuin, tavallaan se maailman eniten käytetty tulehdustilamarkkeri. Ja sen saa myös tässä niin kuin, se verenpuhtaus ja laskoarvo tulee ensimmäisenä. Ja sitten pitkän linjan verikuvat, jotka on vuosia tehnyt, niin he hoitaa sitten meille tämän analysoinnin. Eli he saa sitten vielä siitä verenkuvasta selville, että onko magneesiumin puutosta, eli onko se lievä, selvä vai voimakas se magneesiumin puutos. Eli ei mitään viitearvoja, vaan kerrotaan vaan, että hei, tämä profiili näyttää nyt sille, että sulla on hyvin todennäköisesti magneesiumin puutosta. Sitten kalsiumin puutos saadaan selville, ja sekään ei ole edes kalsiumin puutos, vaan se on kalsiumin imeytymishäiriö. Eli sitä kalsiumia on liikaa veressä, ja se näkyy sitten siinä niin kuin veren kuvassa. Eli se kalsiumi ei jostain syystä imeydy, ja monesti siihen vaikuttaa, että ei saa tarpeeksi mineraaleja, ei saa tarpeeksi D-vitamiinia, ei saa tarpeeksi magneesiumia. Sitten on imusuoniston kuormitus, se nähdään myös tästä. Se saattaa näkyä, jos on sairaana, niin jos tämän ottaa sairaana, niin se tulos saattaa vääristyä, koska se näkyy siinä niin kuin verenkuvassa, se imusuoniston kuormitus. Kilpirauhasen stressi nähdään myös tässä, eli jos sulla on niin kuin kilpirauhassa stressiä, ei saada mitään semmoista selville, että onko sulla joku siellä joku tietty juttu, mutta se niin kuin paljastaa sen, että täällä endokannabinoidisissa rauhasissa on nyt todennäköisesti jotakin sitten. Lisämunuaisten stressi löytyy myös, se kertoo stressistä yleisesti niin kuin elämässä. Sitten on maksan stressi tai parasiitit on yksi profiili, mikä saadaan selville. Ruoansulatuselinten stressi, suoliston toksisuus ja sitten nähdään myös, onko piilevää tai jopa kroonista tulehdustilaa. Eli tämä on oikeasti niin kuin tosi hieno systeemi. Ja kun ihminen tilaa tämän, niin hänelle jää tämä hyvinvointipassi kotiin. Hän lähettää sitten palautus niin kuin lomakkeella takaston paketin. Ja me analysoidaan se ja lähetetään tulokset sähköpostiin. Ja sitten jokaiselle tulokselle on niin kuin ohjeet, että hei, sun kannattaa syödä näitä juttuja, sun kannattaa tehdä näitä juttuja. Ja sitten on suositukset, että mitkä lisäravinteet meidän verkkokaupasta edistää siinä asiassa. Että niin kuin, tämä on tämmöinen niin kuin tosi mahtava systeemi. Ja mä oon itse tällä esimerkiksi, niin kun mä eka kertaa kävin tässä, niin mulla oli 86% verenpuhtaus ja magneesiumin puutos. Sitten mä olin sillä, että niin. Että näistä niin kuin on terveysmies ja sitten unohtaa perusteet. Mä en jaksanut vaan syödä magneesiumia. Sitten mä aloin syömään sitä ja magneesiumin puutos väheni, verenpuhtaus nousi paremmaksi. Ja niin kuin, että mä itse niin kuin pidän tätä hyvin loistavana juttuna, että jos on kiinnostunut yleisellä tasolla siitä omasta terveydentilasta, niin tämä on niin kuin edullinen ja hieno systeemi, että kannattaa kyllä kokeilla. Että onko tästä jotain kysymyksiä, että mä voin sitten ihan näyttää, että miten se näytekin otetaan. Katsotaan, jos tulee kysymyksiä. Mä oon joskus jonkin verran noita kuivaveritestejä niihin perehtynyt ja lukenut, ja sen mä muistan, että niin kuin lääketieteen tai lääkäreiden kautta niin ne sai kovaa kritiikkiä. Ja mä ymmärrän niin kuin sen, että sehän on lääketeollisuuden kannalta tai ylipäätänsä lääkäreiden kannalta huono asia, että jos sä saat yhdellä halvalla kokeilla niin kokonaisvaltaisen kuvan omasta hyvinvoinnista, kun sitten taas he haluaisivat myydä erikseen kaikkien aineiden testaukset, jotka maksaa niin kuin ihan tuhottoman paljon. Ja niin kuin sä sanoit tuosta laskosta, senkkahan oli sellainen asia, mitä käytettiin hyvinkin monta vuosikymmentä tuossa noin tulehdusarvojen testaamiseksi. Nykyään se on tosin CRP-testi taisi
sen sivuttaa, mutta joka tapauksessa se oli suuri osviitta siitä, että mitä sinussa on tapahtumassa. Ja mä oon jopa nähnyt, että nykyään sitä niin kuin vastaan hyökätään, mikä on jotenkin ihan täysin järjetöntä, että niin kuin ensin ollaan käytetty jotain metodia ja sitten se hylätään yhtäkkiä, koska... Mut no, tietysti täytyy miettiä se, että lääketiede haluaa olla hyvin tarkkaina kaikissa asioissa. Sehän on sitten tietysti ihan täysin eri asia, jos sä haluat jotkut tietyt arvot jostakin tietystä aineesta, mikä sinussa on, silloinhan se on ihan eri asia. Mä näkisin, että tällainen kokonaisvaltainen testi niin on enemmän kuin hyvän oman hyvinvoinnin niin kuin tarkkailemiseen. Siis se on todellakin, ja niin kuin mun näkemys on se, että nämä... Niin kuin että tämähän kulkee tosi hyvin käsi kädessä niin kuin sen valtavirtaisen homman kanssa, eli ei nämä sulje toisiaan pois, vaan niin kuin kun sä hyödynnät molempia, niin saavutetaan niin kuin paras niin kuin lopputulos. Eli se on tietyllä tavalla sen valtavirtaisen systeemin ongelma, että siellä niin kuin keskitytään tarkkaan viitearvodataan, tarkkaan niin kuin pikkutarkkoihin juttuihin, ja sitten niin kuin lähdetään sitä pikkutarkkaa juttua korjaamaan. Okei, sä ehkä korjaat sen yhden pikkutarkan jutun, mutta se, miksi se juttu on epätasapainossa, johtuu siitä, kun niin moni muu juttu on epätasapainossa. Että tavallaan siihen, se olisikin tosi hienoa, että tavallaan tämmöinen valtavirta, tai niin kuin, kokonaisvaltainen testi, niin saadaan valtavirtaiseksi. Ja siis se tulee tapahtumaan. Se tulee tapahtumaan niin kuin väistämättä jossain muodossa. Eli nämä profiilithan on muodostunut niin kuin, kymmenien ja satojen tuhansien niin kuin näytteiden perusteella. Ja niin kuin, totta kai, koska siinä on aina niin kuin tavallaan eri henkilö ottamassa ja tulkitsemassa sitä, niin ei ole saatu sitä, niin kuin, mitä haluaa se valtavirtainen lääketiede. Eli ei ole saatu sitä tarkkaa, niin kuin, että siinä ei ole mitään poikkeavuutta. Mutta se on selvä homma, että niin kuin, mä oon terve mies ja mä otan sen testin, niin ei mulla tule siellä mitään niin kuin maksastressiä, ei mulla tule siellä mitään suoliston toksisuutta. Ja niin kuin, sitten kun tulee sairas ihminen siihen me katsotaan, niin yleensä siellä on. Että yksikin nainen, niin... Tuli mulle testiin, oltiin yksillä messuilla, ja niin kuin se sanoi, että hän varmaan jo tietää, miten se tulee. No, sitten katsottiin tulokset, ja siellä oli ruosulatuselinten stressi. No niin, no kuinka ollakaan, niin hänellä ei ollut sappirakkoa. Niin, se voi aiheuttaa pienimuotoista stressiä. Ja totta kai se keho adaptoituu. En mä sitä sano, että se tarkoittaa, että sä oot aina siinä stressissä, mutta niin kuin hän jo sen itsekin tiesi. Eli tämä on tosi, tosi hyvä niin kuin systeemi. Ja tämä on helppo, eli se otetaan sitten itseltä se näyte. Eli se on niin kuin tämä idea, tai sen voi ottaa toiseltakin, jos vaikka niin kuin haluaa niin kuin puolisoltaan ottaa. Se voi tuntua helpommallekin, mutta niin kuin, että kumpaankin löytyy opastusvideoita, että miten otat itseltä ja miten otat toiselta, niin voitaisiin lähteä sitä katsoa, jos ei ole mitään ihmeellisempää mielen päällä nyt. Otetaan ihmeessä yksi testi. Otetaan yksi testi. Eli täältä löytyy tämä pussin sisältö, eli täällä on tämä hyvinvointipassi, mitä katsottiin äsken. Sitten täältä löytyy näytteenottovälineet, perehdytään niihin ihan kohta. Sitten on suojahanskoja myös täällä pohjalla, jos ottaa toiselta, niin suositellaan silloin suojahanskojen käyttöä. Jos itseltä ottaa, niin no, saatat itseltäsi. Suojaudutko sä itseltäsi? Mm. Ja sitten täällä on objektilasit, eli tämä on tämmöinen kuljetuskotelo näille objektilaseille, mihin se näytesti otetaan. Tehdäänpä ensin semmoiset perussäädöt, niin katsotaan, että saadaan tämä näkyvyys semmoiseksi. Mä laitan sut soolokuvaan tuosta noin, niin sitten jää. Nyt sä oot. Ole hyvä, estradio sinun. Okei, no niin, eli katsotaan se. Eli joo, mä luulen, että me tästä saadaan niinku hommat tehtyä. Eli homma lähtee siitä, otetaan tarvittavat väline näytteenotto. Tässä on puhdistus, desinfiointiliina, ihonpuhdistuslappu ja sitten on lansetti, millä pistetään reikä sormeen, eli otetaan sormen päästä. Sitten otetaan pari objektilasia, mihin se näyte otetaan. Me tarvitaan kaksi lasia, koska me otetaan A- ja B-näyte. Ja näihin himmennettyihin kohtiin sitten laitetaan niin kuin omat nimikirjaimet, mutta mä nyt säästän meidät siltä vaiheelta.
Ja tota, hommahan lähtee siitä liikkeelle, että aluksi puhistetaan sormenpää. Eli mä otan sen nyt keskisormesta, niin pyyhkästään tuolla desinfiointilapulla siitä ja pyyhkästään ylimääräiset desinfiointiaineet pois, niin se ei korruptoi sitä näytettä niin sanotusti. Ja tämä lansetti toimii sillä tavalla, että tämä vaan käännetään tämä korkki tästä pois. Tässä on eri pistosyvyyksiäkin. Tätä nuppia kääntämällä pystyy niinku laittamaan eri tehoja, mutta tota, se on oletuksena tuossa keskellä. Keskiteholla niin se on ihan hyvä. Et jos on tosi parkkiintuneet sormet, niin sitten voi olla tarvetta isommallekin pistosyvyydelle. Ja se otetaan etusormesta tai nimettömästä tämä näyte, ja mä nyt puhistin tuon etusormen, niin tämä lansetti laitetaan, tämä lansetin keskikohta laitetaan tuohon etusormen noin 0,5 senttiä, niin kuin tullaan tuosta kynnen alapuolelta. Eli se on hyvin tuommoinen, niin kuin se sormen pää, semmoinen pyöreä kohta siinä. Ja tota, lähdetään siitä, mä painan tästä näin, noin, saadaan siihen pistokohta. Ja tota, sitten siihen puristetaan tarvittava määrä verta, joka on tuommoinen noin nuppineulan pään kokoinen veripisara. Ja nyt meidän pitää ottaa 25-30 sekuntia, eli se veren pitää hieman hyytyä. Et silloin me saadaan niinku oikein separoitua se veri tähän objektilasille. Eli tähän tulee nyt sit seuraavaksi erin kokoisia veripisaroita siitä hyytymisestä johtuen. Ja mä luulen, että me aletaan olla nyt semmoisessa sopivassa ajassa. Ja toivotaan, että mä saan tämän tästä nyt livenä hyvin, hyvin tehtyä. Olisihan se vähän huvittavaa, jos sitä ei itse osaisi tehdä. Mutta kyllä me siitä näyte saatiin. Sitten ennen kuin otetaan seuraava näyte, niin puhistetaan taas tuota sormenpäätä tuosta. Noin. Ja sama homma tehdään uudestaan, eli puristetaan siihen taas toi veripisara. Annetaan sen hyytyä siinä. Ja sitten tosiaan, niin kun laittaa se objektilasin pöydälle, niin pitää muistaa kääntää se ympäri, ettei länttää niitä veripisaroita tuohon pöytään sitten. Mutta joo, että kuten näette, niin se menee pienemmäksi ja pienemmäksi se pisara, eli se viimeinen pisara on lähes huomaamaton. Ja sitten näistä eri kokoisista pisaroista niin saadaan niinkö erilaisia profiileja selville. Ja tämä kosketus tähän sormenpäähän on hyvin tämmöinen hellä. Sitä ei paineta tähän lasille, vaan sillä lasilla sievästi kosketaan. Näin, nyt saatiin niinkö mallisuoritus, eli näin, siinä on 8 pisaraa, isoin on tuossa ensimmäisenä ja viimeinen sen vieressä, se on lähes huomaamaton ja siinä on niinku oikeaoppinen näyte. Et jokainen, joka on tämän kotipaketin tilannut, niin on saanut kyllä niinku otettua näytteen itseltä ja tota, et se ei ole hankalaa. Et se voi olla, että se ei ehkä välttämättä eka kerralla mene, mutta siksi siellä on 3 välineet, niin, kertaus on opintojen äiti, että sitten onnistuu. Joo, ja näytti hyvin yksinkertaiselta. Että. Joo, ja eli sitten tuon jälkeen nimetään ne näytteet ja ne lähetetään analysoitavaksi, ja kuinka nopeasti tästä saa mahdollisen vastauksen, että missä kunnossa veri on. Joo, eli nyt mitä tässä seuraavana tapahtuu niin asiakkaan näkökulmasta, niin hän itse asiassa on jo laittanut ne nimikirjaimet mielellään ennen kuin näyte otetaan. Jos vaikka on sellainen tilanne, että siinä onkin useampi otetaan vaikka näyte niin vaikka perheestä vaikka 3 tyypiltä ja sitten niitä ei ole nimetty, niin ne saattaakin mennä sekaisin, niin parempi nimetä ne aluksi. Mutta nyt seuraavana odotetaan 10-15 minuuttia, että ne näytteet kuivuu. Ja kun ne on kuivunut, niin ne laitetaan takaisin tänne niin kuin kuljetusboksiin, eli noin, ja boksi kiinni. Ja sitten laitetaan se takaisin siihen
pakettiin teippi, vähän teippiä ja sitten liimataan se palautustarra päälle, viedään lähimpään niin kuin postiin. Ja siinä menee vähän aikaa, että se tulee meille ja kun me saadaan se, niin me niitä puretaan sitten tasaiseen tahtiin. Ja se ohjeistus on, että noin viikko menee, että tulee tulokset. Sen jälkeen, kun sä oot sen vienyt postiin, niin noin viikossa sä saat tulokset. Ja se kannattaa sitten lähettää heti, miten kun on ne näytteet ottanut, että joillakin ihmisillä on niin kiireistä se elämä, että he ottaa näytteen ja sitten he unohtaa viedä sen postiin, niin suositus on, että kun otat näytteen, niin vie se sitten pikimmiten postiin, niin ne ei mene niin kuin kovinkaan nopeasti niin kuin huonoksi noin näytteen, mutta niin kuin mitä nopeampaa, niin sen parempi. Onko joku viimeinen käyttöpäivä tuossa noin, että sanotaan, että vaikka kuukauden jälkeen sitä on turha lähettää enää? No ei sinänsä ole, mutta niinkö me niinkö tykätään semmoisesta, että olisi semmoista niinkö tietynlaista tasaisuutta siinä hommassa. Et niinkö, kun se on otettu, niin se tulisi mahdollisimman pian sitten täällä kotimaassa, niin sitten tavallaan niinkö pysytään semmoisessa tietynlaisessa tasaisuudessa. Et ei sillä, jos joku lähettää sen vaikka muutaman päivän jälkeen, kun ottanut näytteen, niin ei sillä nyt ole suurta merkitystä, mutta jos se alkaa siellä monta viikkoa seisomaan, niin no, sanotaanko näin, että niin kuin, aina se on parempi, että mitä nopeampaa. Että se on niin kuin, myös asiakkaalle itsellensä niin kuin, etu sitten. Tehdäänkö tästä samalla jonkinnäköistä tutkimusta? Ilmeisesti tässä profiloidaan kuitenkin näitä näytteitä ja jonkinnäköistä tietokantaa, vai onko tässä sellaista ajatusta takana? Sä sanoit siitä, joo, että on se konekielinen tai tekoälykonetyö. Joo, tekoälypohjainen konenäkö niin kuin siinä käytössä, kyllä, siis se on justiinsa se homma, eli mitä tässä niin kuin halutaankin tehdä ja mitä koko ajan kehitetään, että siihen saadaan mukaan myöskin sitten sitä, niin kuin, tai niin kuin koko ajan tavallaan jonkun verran tulee niin kuin dataa, saadaan niin kuin näitä verenpuhtauksia ja tämmöisiä, mutta sitäkin niin kuin halutaan edistää koko ajan. Ja sitten aina kun saadaan niin kuin uusi algoritmi tehtyä, että pystytään niin kuin konenäön avulla tulkitsemaan joku profiili, niin totta kai niin kuin siitä alkaa sitten datan kertyminen sitten myöskin. Et tällä hetkellä se on niin kuin vielä tosi paljon semmoista, niin kuin, että kun ne luodaan nollasta ne kaikki niin kuin ne algoritmit ja nämä, niin siinä on niin kuin oma hommansa, että ne aina saadaan niin kuin kasattua, testattua ja saadaan valmiiksi. Mutta joo, että sitten se on se idea, että siltä saadaan sitten niin kuin keskitetysti myöskin sitä informaatiota ja pystytään niin kuin kertoa juttuja sen datan perusteella ja tähän tyyliin. Toi on kyllä ihan pakko testata itse. Mä haluan tietää, että missä mä menen. Ja sit voisi itse asiassa tehdä empiirisiä kokeita, että muuttaa jotakin parempaan suuntaan tai huonompaan suuntaan, katsoa, että mitä toi elää siinä mukana. No, suosittelen muuttaa parempaan suuntaan. Niin, mutta jos tulee vaikka maailman ennätys, 95 veren puhtaus, niin sitten voi ottaa puoli vuotta iisiä. Joo. Siis toi on siinä mielessä hyvä, että niinkö, tämähän on semmoinen, niinkö, mitä kannattaa säännöllisesti katsoa. Eli se väli, kuin usein kannattaa ottaa se näyte, niin on semmoinen 4-6 kuukautta. Pari-kolme kertaa vuodessa, niin silloin niinkö, kerkeää tapahtua muutoksia. Ja toki vaikka joku immuunsuoniston kuormitus on semmoinen profiili, että no jos sä oot flunssassa, kun näyte otetaan, niin se nyt näkyy siinä sitten, että se ei ole välttämättä pitkä aikavälin juttu, mutta joku magneesiumin puutos, niin se taas on pidemmän aikavälin juttu ja tälleen. Että siis joo, että me voidaan tehdä silleen, että laitetaan sulle tuosta tommonen paketti tulemaan ja katsotaan, että mikä se on Tomaksen verenpuhtaus, niin kyllä päästään niin kuin näkemään sitten. Itse asiassa tuosta olisi hyvä tehdä jatko-osa tälle jaksolle, niin käydään läpi mun tuloksia sitten vaikka livenä jossain vaiheessa. Joo, kyllä se sopii ja puhutaan vähän niistä ja tällainen, niin kyllä voidaan ottaa semmoinen mielen päälle, että kuulostaa ihan toimivalle. Kyllä. Mä katson tässä nopeasti, että mitä kommenttia. Täällä on aika moni kiitellyt, että on hyvä aihe osua ja uppoa. Monelle ilmeisesti just oikein se ajankohtaakin, että elämä on joko vaatinut tai elämä on menossa siihen suuntaan, että kaipaa tätä näin, ja se on kyllä tosi hienoa. Hienoa aina, että on aihe mikä tahansa, kun se osuu juuri oikeaan ajankohtaan, niin se vie eteenpäin. Elämässä mikään ei ole mustavalkoista, moneen asiaan pystyy itse vaikuttamaan, kuten terveyteen. Kyllä,
Näin se on. Varsinaisia kysymyksiä ei ole, mutta paljon kiitoksia on tullut tästä aiheesta. Hyvä. No, se kertoo siitä, että niinkö homma on ollut selkeää. Kyllä, ehdottomasti. Me ollaan turistu tunti 20. Onko sulla jotain sydämen päällä vielä? Me voitaisiin kohta pistää pillit pussiin. No, sanotaanko näin, että ennen kuin aloiteltiin, niin me vähän aavisteltiin, että olisiko 1,5 tuntia deadline, niin me ollaan aika lailla siinä, että oikeastaan mä voisin vaan sanoa tähän loppuun ihmisille, että, niin kuin, että mun sydämen asia on semmoinen, että mä haluan, että ihmiset voi paremmin, koska mä itse olen sen huomannut, kuinka paljon se niin kuin parantaa elämänlaatua, että kun lähtee semmoista kokonaisvaltaista hyvinvointia niin kuin, sitä niin kuin edistämään, niin että mä toivon ihmisille, että kannattaa lähteä sille polulle, että toi kuivaverianalyysi on hyvä niin kuin startti siihen, että aloittaa vaikka silleen ja näkee vähän jotain niin kuin suuntaa, että mitä voisi parantaa omassa elämässä. Ja sitten meidän verkkokaupassa, niin pahoittelen syvästi, mutta joitakin tuotteita ei ole varastossa ja tilanne on muuttumassa. Niin jokainen niin kuin tilaus, jos haluaa jotain tilata, niin ne auttaa meitä. Eli niin kuin, sanotaanko näin, että ei nämä ole helppoja aikoja ollut meillekään niin kuin tämmöistä juttua pistää pystyyn. Ja niin kuin, että kaikki otetaan kiitollisuudella vastaan, että ne auttaa tosi paljon. Että on ollut haastavaa, niin olen suuresti kiitollinen kaikesta, mitä ihmiset haluaa tilata. Ja mä oon sitten myöskin iloinen siitä, koska he saavat sen avulla sitä parempaa elämänlaatua ja hyvinvointia. Että sehän se minun idea tässä alun perin on ollut, että autetaan sitten muitakin, kun on itseään auttanut ensin. Kyllä. Täällä on kysymys, että paljonko tuo kuivaveritesti maksoi? Joo, eli tämä kuivaverianalyysi, niin tämä maksaa 75 €, ja siihen oli se myyttialennus, niin siitähän lähtee silloin 7,50 pois. Eli siinä on sitten vielä se postimaksu, mutta se on sen noin 70-75 € noiden alennuksien jälkeen. En edes osaa teille sanoa sitä tarkkaa summaa. Mutta se on hyvin edullinen, että jos verrataan vaikka laajaan verenkuvaan, niin ne on yleensä tuplasti kalliimpia. Ja sitten siellä on vaan sitä paljon semmoista viitearvollista juttua, joka ei välttämättä kerro yhtään mitään. Mutta että tälleen. Että niin. Siis, Eikä perusverenkuvaa yksityisellä taida saada samaa hintaa. Musta tuntuu, että se menee johonkin 100-450. Tosin voin olla väärässä tässä näin. Joo, siis kyllä se näin on, että ne maksaa enemmän. Ja, ja siis et, tavallaan siinä on myös semmoinen, että siis, tämä on niin edullinen, että kyllähän tämä niinku on vähän semmoista niinku, tietyllä tavalla jonkunlaista myrkkyä sitten, jos sen haluaa katsoa sitä semmoista kilpailunäkökulmasta, niin sille valtavirtaiselle lääketieteelle. Mutta mä niin kuin olen itse joskus ollut siinä ajatuksessa, että se valtavirtainen lääketiede, että se on niin kuin huono asia. Että mä oon ollut silläkin niin kuin ajatusmallilla, mutta nykyään mä en ole enää sillä. Että mä ajattelen, että he vaan tekee parhaansa ja niin kuin he tekee omalla tavallaan. Ja niin kuin, että semmoinen, se on ihan turhaa semmoinen vastakkainasettelu, että heidänkin vain pitäisi olla avoimin mieli, eikä niin kuin säkin sanoit, että he hyökkää sitten sitä laskoa vastaan. Niin kuin, että olisivat avoimin mieli, että hei, tämä on kuivaverianalyysi, että ehkä tämäkin voi olla osa meidän protokollia tulevaisuudessa. Mm. Että niin kuin, tätäkin vastaan on hyökätty. Ja se on niin kuin, semmoinen hyökkääminen, niin se on ihan järjetöntä. Et siitä mä oon niin kuin pyrkinyt pääsemään sitten itse semmoisesta ajattelusta pois. Että kaikki yrittää tehdä parhaansa omilla jutuillansa. Toiset keskittyy pikkutarkkaan juttuun, toiset laajempaan perspektiiviin. Ja laajemmalla perspektiivillä saavutetaan yleensä se kokonaisvaltainen hyvinvointi, koska se on laaja asia, niin end of the story, silleen se menee. Joo, toi on mielenkiintoinen asia. Mä ymmärrän sen toisaalta, että lääketeollisuus on hyvin kärkäs ja lääkäritkin sen suhteen, että jos on jotakin haastavaa, niin tietysti se, että ihminen huoltaa itseään, on aina pois lääketeollisuudelta, mutta ei sitä saa, mun mielestä toi on ihan hyvä asenne, että ei sitä pidä polarisoida eikä sulkea pois, että kyllä se meidän polku, niin se voi olla tällainen yhtenäinen polku, että ei siitä tarvitse sulkea pois eri asioita, että ihan hyvin me voidaan ottaa hyödyt sieltä lääketeollisuudesta kuin
kuin tota sen ulkopuoleltakin, että ei se saa olla tota yhtä taikka toista. Tämä on ollut tosi mielenkiintoinen puolitoistuntinen. Haluan kiittää sinua, Janne, siitä, että löydettiin tämä yhteinen aika. Mä uskon, että katsojatkin sai tästä paljon. Mun on vielä pakko opettaa yksi asia. Mä käytin äsken väärin sanontaa pillit pussiin. Se on, mulle opetettiin tämä noin puolitoista viikkoa sitten, että se on ennen tarkoittanut sitä, kun Suomessa on tota soiteltu säkkipillejä, niin sitä pillejä on alettu tekemään. Eli ne pillit on asennettu siihen pussiin, se on ollut työn alkaminen. Nykyään se käytetään ikään kuin jotain lopetettaisiin, että laitetaan pillit pussiin ja lähdetään pois. Että se on kääntynyt päälailleen tämä sanonta. No niin, no hei, tämä oli sitten pillit pussiin sun katsojille sen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin saralta, että niinkö, juuri se on aina se, olkoon sitten sen työn aloitus vaikka. Kyllä, sen polun alku. Sen polun alku. Kiitos sinullekin paljon, niin oli ilo olla vieraana ja tämä oli antoisaa itsellekin ja mä tosiaan opin sultakin uuden jutun ja se oli tosi hieno niinkö valaistuminen, että hei, näinhän se meneekin, totta. Niin kiitos siitä ja kiitos, että sain kertoa ja jakaa. Ja muistakaa vaan, niin se kuponkikoodi on vaan myytti, niin sillä saa näistä tuotteista, mistä mä puhuin, niin 10% alennuksen, mitkä esittelin tässä. Ja sovitaan sunkaan, niin pistetään kato sulle tuleen testiä ja tehdään sitten vaikka sitä uusinta jaksoa, niin sehän kuulostaisi oikein hyvälle. Just näin, hyvä. Kiitoksia ja moi moi. Yes, moro.